jakso 9. Edellisessä jaksossa me puhumme Rauno Helpin ja Bjarne Helmanin kanssa Jumalan rakkauden voittovoimasta. Ja tästä aiheesta me aiotaan jatkaa tänä päivänä. Mikä voima on rakkaudessa? Mikä suuri voima todella on rakkaudessa, että se voi muuttaa ihmisen elämä kokonaan ja täydellisesti? Bjarne, Rauno. Joo. Meillä kun on ollut tässä kaksi osasta, ollaan puhuttu siitä, että mikä saattaa painaa ja rasittaa ja estää uskovan matkaa ja kulkua, että mistä irrottautua. Ja nehän on hirmuisen voimakkaita sidonnaisuuksia, niin kuin päihteet ja masennus. Se on suorastaan valtava voima, ihminen ei pääse niistä irti itse. Mutta sitten mikä tekijä sen vapauttaa? Ja me ollaan puhuttu siitä, että kuinka usko on tulo. Ja sitten rakkauden kokeminen, se on valtava voima, todellakin. Ja Raamatussa sanotaan korkea veisu 8:6-7, rakkaus on väkevä kuin kuolema, eivät suuret vedet voi rakkautta sammuttaa. Niin pahaa tilannetta ei tule, että se voi sammuttaa sen Jumalan rakkauden, kun me eletään siihen. Hän rakastaa, hän ymmärtää, hän armahtaa, hän ei syytä minua. Mä olen tuomiosta vapaa, vaikka olen tällainen, vaikka olen epäonnistunut. Mun vaimoni, kun sai Suomen kansalaisuuden, siitä nyt aika monta vuotta, minäkin sain sen muutaman vuoden sitten, niin hän joutui sitten Suomessa tutkittiin, muun muassa rikosrekisteri täytyy tutkia tällaista henkilöltä. Me mentiin Suomen rikospoliisin päämajaan Helsingissä ja sitten vaimoni vietiin haastatteluun sinne sisäosiin sitä toimistosuurta selappia, ja mä jäin istuun, siinä oli rikospoliisit sitten siinä, ja mä haluan haastatella niitä. Hän sanoi, että mitäs poliisisedät sanoo Jeesuksesta? Niin. Ja sitten alkoi kuulua, niin minä ihmettelen, hän on kuule. Me ollaan nähty niin paljon täysin mahdottomia tapauksia, elämänmuutoksia, että te olette todella meidän parhaat työkaverit, jotka edustatte Jeesusta. Molemmat poliisit todisti Jeesuksesta. En tiedä, oliko ne itse uskossa ollenkaan, mutta puhuvat, kuinka suuri voima on uskoon tulolla. Ja tämä uskoon tulo, hengellinen elämä voi olla myönteistä, jos koemme rakkauden. Ja uskonnolliset henget eivät sitä anna. Ne antaa syyllisyyden ja paineen. Ja se on silloin kielteinen. Selitäkö hiukan noita uskonnollisia henkiä? Mikä ero on uskolla ja uskonnollisella hengellä tässä vaiheessa? Esimerkiksi, jos me oltaisiin puhuttu vaan, mistä täytyy päästä irti. Niin. Ihmisiä olisi taakottunut. Kyllä, kyllä. Ja jotkut on räpikönyt aikansa ja sitten ei pääse irti, niin ne olisi ollut masentuneita. Kyllä. Joo, että uskonto ei vapauta, mutta usko Jeesuksen Kristuksen vapauttaa. Ja rakkaus hänestä. Ja rakkaus hänestä. Ja syntiä anteeksi antamassa. Aamen. Ja nyt niin mulla on sellaisia ystäviä, jotka tekee työtä yrittäjien kanssa, jotka on mennyt konkurssia. Se on todella vaikea asia kuule liikemiehelle. Meillä on tässä Bjarnevedellä erikoinen kokemus juuri tästä, tältä alueelta. Kerrotko? Joo, tuossa olin 80-luvun lopussa ja 90-luvun alkuun asti toimin yrittäjänä, toimin niin kuin pääkaupunkiseudulla. Ja silloin tuli se lama ja siinä alkoi ne tekijät olla minun yritystoimintani vastaaja ja se meni sitten nurin. Ja minä olin itsekin keikahtaa siinä ihan henkisesti ja muuten, koska joudun tavallaan tai taakoitin itseäni niin raskaasti, oli syyllisyyttä ja oli häpeäkin, että olin ihan itse tuohon partaalla. Niin. Ja sitten tuli vaan mieleen tästä, mitä Rauno luki korkeasta veisusta tästä rakkaudesta, kun minulla ikään kuin otettiin pois elämän tarkoitus ja merkitys, niin Jumala antoi mun sydämelle sitten uuden. Mulla oli semmoinen pieni lapsi, yksi tyttö, joka oli siihen aikaan vajaa 10 vuotta. Hän laitoi semmoisen rakkauden tätä kohta, että siitä tuli mun merkitykseni ja tarkoitukseni, että mä jatkoin ihan päivästä iltaan ja viikosta toiseen. Ja sitten se aikaspektri niin kuin laajeni sitten sitä mukaan. Mutta ihan niin kuin tämmöisen, se oli Jumalan teko sekin siinä. Joo. Mut juuri tämä, että se, miten mä koin, että olin epäonnistunut. Ja olinhan minä epäonnistunut. Niin. Koska kyllä mä olisin voinut
toisilla valinnoilla liiketoimissakin voin ehkä tulos olisi voinut erilainen. Eli sinun kohdallasi oli niinku rakkaus sinun omaa lasta kohtaan se kantava voima. Joo, ja sen, siinä vaiheessa. Ja sen rakkauden Jumala synnytti, että mä olisin saanut jonkun, jonka mä koin niinku semmoiseksi ohueksi langaksi vaan, mutta se oli niin Jumalan langat, vaikka kuinka ohuita ne on, ne eivät katkea, ei ainakaan hänen päästään. Että hän antoi sen minulle ja mä tartun siihen kiinni ja se antoi sen tarkoituksen ja merkityksen. Joo, eli tulee mieleen sellainen ajatus, että jokainen ihminen tarvitsee elämässään tietoisuuden siitä, että minun elämälläni on merkitystä, minun elämälläni on tarkoitus ja sitä kautta niin se pitää kiinni ihmisen elämässä. Kyllä. Näin niin kuin arjessa kiinni, kun on joku, jota rakastaa. Niin. Ja, joku, joka rakastaa. Ja niin just. Eli rakkaus on keskeinen asia. Niin, joo. Joo. Sulla oli, Rauno, jotakin siitä yritysmaailmasta vielä. Niin, se on rankka paikka, kun yrittäjä joutuu semmoiseen konkurssitilaan. Ja mulla ei ole tässä statistisia tietoja, mutta meidän ystävät, jotka tekee työtä hyvin maanlaajuisesti siinä, niin siellä on järkyttäviä asioita. Siellä on perheet menee rikki ja itsemurhia ja kaikenlaista tällaista sattuu. Se on hyvin masentava asia. Joo, semmoinen. Ja yhteiskunta on monella tavalla myöskin sillä tavalla, että ne, jotka menestyy, niin ne, ja sitten toiset ihmiset, niin ne taakottuu liikaa, eivätkä kestä sitä. Joo, eivät selviä siinä. Joo. Bjarne, miten sinun elämässä sitten tämän sinun, kun sä koit rakkauden lastaskohtaan ja sitten se piti sinut kiinni elämässä, miten sä sitten siitä jatkoit? No, kyllä se mulla tuli pitkä ajanjakso, joka kesti useampia vuosia sitten, että et mä tavallaan menin seinään, eli burnoutti tuli siltikin ja joudun mielenterveystoimiston niin asiakkaaksi ja potilaaksi siellä ja ihan omalla sarallaan ihan hyvää työtä ne teki kyllä sen ajan, minkä olin siellä myöskin, että olen siitäkin niin kiitollinen. Mut se ei pysähtynyt siinä, vaan sen myöhemmin tuli tämä uskon tulo ja tavallaan myöskin vapautuminen näistä synnin orjuuksista, jota olin sallinut omaan elämääni. Joo. Ja minäkin, kun tulin uskoon, siis olin huumeisiin kuolemassa 59 vuonna, Herra vapautti, niin minä olin melkoinen luonnekärhykkä. Niin. Joo. Ja siinä oli syyt käytöshäiriö ja kaikkea muuhun. Ja en minä siinä luonteeni puolesta parantunut silmänräpääksi, vaikka vapaudun huumeista ja kaikista muusta tällaista paheista. Niin Jumala antoi mulle vaimoa, joka on tosi hyvä, ja yli 50 vuotta oltiin naimissa, hän kuoli tuossa viime vuonna, tai ylennettiin kirkkauteen. Niin hänen rakkaus ja hänen rakastuminen, ja hän oli tosi, tosi ihana vaimo, niin Jumala käytti häntä terapeuttisesti. Muun muassa niin minä saattoi olla hyvin epäkohteliasti käyttäytyä perhetilanteessa, niin mä muistan silloin alkuaikana vaimoni sanoi, että kuule Rauno, meidän perheeseen sillä tavalla epäkohteliasti puhuta, että emmekö voisi puhutella toisiamme kaunilla äänen sävyllä ja rakastaa, että olemmehan kohteliaita vieraillekin. Ja se rakkaus muutti. Niin ihminen haluaa vääristä luonteen piirteistä eroa, niin rakkaudessa on voima, armahtamissa on voima, ymmärtäväisyydessä on voima. Joo. Joo. Eli mikä tahansa muutos tarvitaan, niin se on rakkaus ja Jumala antaa sitä uskoville välitettäväksi muille. Mm. Joo. Ja sen takia tämä Jumalan rakkaus seurakunnan keskellä, niin se tulisi olla hyvin voimakkaasti vaikuttamassa, että se Jumalan rakkaus, terapeuttinen rakkaus, sanotaan sitä, niin se saisi vaikuttaa seurakunnan keskellä. Kyllä. Ja Jumala haluaa sitä rakkautta vuodattaa Pyhän Hengen kautta uskovien sydämeen, että
Et koska me ollaan tässä maailmassa, me ollaan maailmassa vielä. Kyllä. Ja kaikki nämä, niin kuin ollaan puhuttu näissä ohjelmissa, niin nämä tekijät vaikuttaa meidän elämässä. Joo. Niillä on se vaikutus, ympäristön vaikutus, ihmisten Kyllä. vaikutus, kaikki tämä vaikuttaa. Joo. Niin me tarvitaan sitä Jumalan antamaa rakkautta, että tämä seurakunta voi niin kuin eheästi palvella Jumalaa. Niin. Ja että se hedelmä, joka meidän uskosta maailma näkyy, että se olisi sitä hedelmää, joka on jumalallista hedelmää. Kyllä. Niin ja nykyisin yhteiskunta on tehnyt vääränlaiseksi rakkauden. Ja myöskin Aivan. kristityillä on hyvin herkästi se, että se on vaan pehmeä linja. Nyt oikea jumalainen rakkaus on lempeä ja luja. Joo. No lempeä mitä? Ja luja. Joo. Ja esimerkiksi mä kerran noukin yhden peukalokyytiläisen. Hän istui mun siihen viereen. Annas olla hetki, kun hän kaivaa viinapullo esille ja yrittää juoda viinaa. Mä sanon, että mun autossa ei juoda viinaa. En minä millään uskoa, mun täytyy ottaa kovat otteet. Ja mä sanon, että kuule, auto pysähtyy heti ja sinä lähdet ovesta ulos sille, jos sä tollas teet. No sit kun se huomaa, että mä oon tosissaan, se ei tehnyt. Ottaa röökin, yrittää. Mun autossa ei polteta tupakkaa. Joo, että jos se tuu, ei millään mennä usko. Ja sitten mä sanoin, heti pysäytä ja tosta lähdet kuule ulos, jos se. No sit se usko. Sit se alkoi kuunnella, kun mä puhuin Jeesuksesta. Matka päättyi siihen, että se luki syntisen rukouksen. Ei olisi tää tapahtunut, jos mä olisin antanut. Mä olisin ollut vääränlainen rakkaus. Että täytyyhän mun ymmärtää sitä, jos nyt ottaa huikan. Joo. Vääränlainen rakkaus tukee ihmistä vääryyteen ja lisää hänen ongelmia. Näitä täytyy olla luja ja lempeä. Jumalakin sanoo, että tässä on raja. Kyllä. Älä mene sen yli. Voi olla, että siellä koskaan paluuta. Kyllä. Tuosta alueesta, Rauno, olisi hyvä jatkaa eteenpäin, niin. Koska meillähän monta kertaa on tämä ajatus, että Jumala on tosi semmoinen nallekarhu siellä pilven reunalla, joka taputtelee meitä ja hyväksyy meidät, meidän kaikki meidän edesottamukset, vaikka ne olisi tätä Jumalan pyhän sanaa vastaan. Ja se ei ole totta, vaan rakkautta ovat myös rajat. Ehdottomasti, joo. Joo. Mitäs tästä asiasta, Bjarne, sinä ajattelet? Kyllä, ihan yhden tähän täysin ja siinä Jumala antaa myöskin itsellesi voimaa, kun hän näyttää, missä se raja on, toteuttaa tätä. Yeah, right. Se voi mennä jonkun lankemuksen kautta, mutta kyllä hän nostaa siitäkin, mutta pääasi, että sä ymmärrät itse, mitä hän tarkoittaa. Yeah. Että se on omaksi parhaaksi, että hän tämän tekee. Niin, yeah. Kyllä. Jumala loi ihmisen ja antoi elämän ohjeet Raamatussa ja niitä noudattamalla, niin on hyvä elää. On hyvä elää. Ja meillä on paljon sellaisia tapauksia, kun ihminen on kuin pahen orja, eikä millään pääse irti. Ja sitten kun hän suostuu ja me rukoillaan hänen puolestaan, niin Jumala voi tehdä niin kuin minullekin hän teki, vaikka mä en edes tiennyt, niin se huumeen myrkyksi. Kun mä löin sitä suoneen ruiskeen, niin se oli niin kuin mustetta olisi ampunut, kaikki menee pimeäksi. Joo. Ja Bjarnen tapauksessa hän yritti jatkaa juomista, mutta se Jumala teki sen niin pahaksi, hän ei voinut. Niin, mä en jaksanut. Sä sait tarpeeksi sitten. No, en. Se oli joku ikään kuin ulkopuolinen voima, tai siis se, joka halusi nostaa esimerkiksi käsi, jossa oli tuoppi, mutta se ei mennyt kurkusta alas. Right. No, kiitos Herralle. Niin, että Jumala on sitten lujaa rakkaudessa, hän haluaa pysäyttää meidät väärältä tieltä. Kyllä. Joo. Näin se on ja tästä me jatketaan näistä asioista eteenpäin seuraavissa ohjelmissa. Jumala on rakkaus ja se mitä hän rakkaudessaan meille sallii, niin se koituu aina ihmisen parhaaksi. Amen.